Oven kahva kysyy, oletko irtaantunut koskaan kehostasi OVE, eli Out of Body Experience? Joo. Mitä mieltä olet siitä, että näinkin voi tapahtua? No. En käsittääkseni ole koskaan kokenut sitä. Tietenkään mä en tiedä, että kuinka vahva se on, eli onko se sellainen, että ihan oikeasti fyysisesti vaan irtoaa ja lähtee leijumaan jonnekin, vaan onko se enemmän semmoinen, että tuntuu omituiselta, keho tuntuu ikään kuin sen nukkeelta ohjaistetaan tai jotain tämän tyyppistä. Mutta melkein sanoisin, että en. Tähän lisäksi on olemassa, tämän ilmiön lisäksi vähän semmoinen, joka nähdäkseni liittyy aiheeseen kuitenkin aika vahvasti, niin eli dissosiaatiivisuus, se, että no se, niin no, liittyykö se kehoon? No kyllä vähän on sitä, että koska tietyllä tavalla se oma keho tuntuu oudolta ja sitten on vaikea pysyä sisällä, jossa identiteetti on pirstaleinen ja siinä on vaikea pysyä sisällä. Mutta tämmöiset kehon irtaantumiskokemukset hän voi johtua hirveän monesta syystä. Sieltä löytyy tietenkin vanhat kunnon psykedeelit ja muut huumausaineet. Mä en ole ihan varma, että millä kaikilla huumausaineilla sen voi saada ja mistä se tulisi ikään kuin ilmiönä. Mutta löytyy eri psyykkäiseen vaikuttavat ainesosat. Ja sitten tietenkin voi olla jotain tiettyjä tapahtumia, missä näin käy. Ja siis kun on näitä, mitä näitä oli, lähellä kuolemaa vielä olevia kokemuksia, joissa sitten koetaan, että keho on irtaantunut ja sitten näitä on tutkittu ja muuta, ja niissä on huomattu olevan psykologisia juttuja. Mä en itse asiassa varmentanut tätä, mä muistelisin, että oli joku näkemys myös siitä, että keho mahdollisesti tuottaisi jonkunnäköistä ainesosaa. Mä en muista, oliko se DMT:tä vai vittu DMT. No se, mitä esimerkiksi ajahuaskassa on, niin sen tyyppisä ainesosaa. Mä en yhtään muista, mistä mä olin lukenut tätä, mihin tämä perustuu, jonka takia ottakaa se aika kriittisesti vastaan. Mutta näissä on ollut sitä. Ja sit varmaan voisin kuvitella, että hyvinkin joku meditoiminen tai tämän tyyppinen oma mielen manipulointi, joku tämmönen, mitä se nyt sanois, jonkunnäköinen mielellinen kokemus, minkä pystyy saavuttamaan manipuloimalla itseään tai uskomalla itseään tai mitä tahansa. Varmasti myös voi olla jonkunnäköisen mielisairauden, skitsofrenian tai muun mahdollinen tuotos, ehkä. Olettaisin varmasti, että jotain voi mielessä mennä pieleen, jonka takia niitä tulee. En mä tiedä, mitä tämä ilmiönä sinällään nyt, no siis ilmiötä tutkitaan paljon, ne on tutkittu, mutta mitä se voi kertoa meistä, mutta ehkä se voi ainakin kertoa siitä, että miten me ymmärretään oma identiteettimme ja miten siihen voi vaikuttaa. Eli voisin kuvitella, että pystyttäisiin esimerkiksi havaitsemaan, mitä tapahtuu juuri silloin, kun tämmöisen kokemuksen kokee, ja mitä tapahtuu sitten sen jälkeen, kun sitä ei enää koe. Eli mikä se normaali tila käytännössä siinä on. Tietenkin näistä on myös tämmöisiä paranormaaleja selityksiä löytyy. Paranormaaleista selityksistä nyt aina tietenkin se, että niitä ei koskaan pystytä todistamaan, mutta jotkut henkilöt niihin hyvin vahvasti haluaa silti uskoa, mutta myös se, että kun näitä on tullut jollakin ihmisillä syystä tai toisesta, niin onhan voitu myös luulla, että kyseessä on joku tyyli, että avaruusolet ovat kaapanneet minut sen, ja sitten kun tuntee sen kehosta irtaantumisen, niin se aika vahvasti sitten tukee sitä tarinaa. Huvittavaa tietenkin on, että avaruusolet ei kaapannut ihmisiä kuvasta sen jälkeen, kun se fiktiivisenä asianakin populaarikulttuurissa ilmentyi, ja ennen sitä kyseessä oli demonit avaruusolien sijasta. Mutta joo. Mitäköhän muuta kehosta irtaantumisesta? Ei kai. En pidä sitä mitenkään ihmeellistä, että sitä tapahtuu, koska
meidän mielessä tapahtuu aika paljonkin asioita, kun siihen vaikutetaan, tai on mielisairauksia tai muita asioita. En näe mitään erityisiä esteitä minkään tapahtumiselle millään tavalla. Et ihminen voi luulla käytännössä mitä tahansa oikeassa olosuhteissa. Ei siinä ole mitään sen ihmeellisempää. Eikä mulla sen takia tästä mitään enempää sanottavaa.